Niin, tervepä terve. Tänään on 19. tammikuuta, eli meikäläisen syntymäpäivät. Ja sen kunniaksi päätettiin reenata oikein kunnolla. Tulee Espoosta Paavo Paaso reenaa mukaan alle 105 M-tason kisaa. Ja sitten pari muuta kaveria tulee kanssa. Puhkisen Tommi tähän paikalle ja Sahasen Aki Valkeaa. En tiedä. Tällä päivä ja katsotaan miten tänään. Vie nyt tarkkuutta siihen. Yeah.
Tää on video. Ai joo. Tää on paras. Nyt ois muuten hyvältä.